huomenta ja morjesta. Niin kuin näkyy, niin pieni sumu. Ja täällä talakot jatkuu. Ihan on jääs. Liian kovemmas kuin joku päivä. Siellä lukee kunnon pakka, ne toisi kovin. Olis herännyt tuntia aikaisemmin. En sitten herännyt. Voi, taas oikein hommia. Ei tää oikein. Alkoisin vielä kädellä sulla. Wow. Siellä se tuttu kirkko siintää horisontissa. Tässä kohtaa he pyytäkin sun. Mielenkiintoista. Kai se tossa joella vielä sumuttelee tiemään. Vai juuri sen takia, kun se sumu lakkaski. Se saattaa hyvinkin olla, mä enää sitä mitään tiedä. Tuli semmonen ajatus mieleen, että se poistas sitä sumua. Ei kai. Eikö se ole ihan päinvastoin? Okei, täällä on ihan täys sumu joella. Et varmaan näe mitään tonne. Ihana sumu. Hieno sumu siellä. Katsotaan kai se. Oho, siinä joku tuli vähän niinku sellainen eteen, mutta kerkes se sieltä hyvin. Kerkeshän se sieltä. Kello 7 piltaa. Pitki hampain lähri. Täällä on kuurassa nurmikot ja hienon näköistä maisemaa ja lunta menee ikkunasi. En tiedä onko se mitään lunta, mutta jäädettä. Kusettajia ja sitä rataa. Tähän on nyt uusi asfaltti ja kyllä nyt kelpaa. Rapuja ei päästellä tästä. Se hälveni se sumu aikas lailla. Paremmin löydetään lipot sitten. No kai ne tuolta löytyy jo ihan. Mikä oikein kuvaa. Tai kamera. Minä minkään kuvaa. Kamera kuvaa. Juostaan pyyryksille, eikö se hyvä homma?
Vähän kylmä on. Syys, miksi saapuit ennen aikoja? Näin on. Kyllä on vesi taas, laske. Ei voi muuta sanoa, kun hurakko näkyy tuo. Panin taas tän päähdi tän kameran. Ette näe mitään. Ei tässä voi olla rapuja, kun kivet on kuivalla maa. Otan ohikulkumatkalla. Olevia voi olla. Hopla. Siellä on jotain äyriäisiä. Anna ne tänne, kopistallaan ne tänne. Mä näin siellä kolme, joo, noin. Kyllä se tyhjäksi tuli. Loises on varmaan täynnä. Toises on täynnä. Toinen on täynnä. Millaista sanotaan? Hetkinen. Piuhat sekas. Aina se on tällaisakin. Siellä on kauhea kasa oikein. Jättirapuja. Ai ai. Hei aivan ensimmäistä. Nyt on tullut. Nyt on tullut kato. Se on tää vesi vaihtelee niin tässä. Ei täältä mitään saa. Vähän niinku rantsulle on menossa. Nyt hän menee uimaan tuon. Kuuluko blub? Tiedä minkä te katselette, mutta tommosia ne oli pieniä. Saa heittää kaikki takaisin tänne. Pieniä he on. Tonne noin. Ja loiske kuuluu. Tulkaa huomenna uudestaan. Kiitos. Se on terve moro ja hei. En tiedä mitä seuraavaksi tulee. Ei aavistustakaan. Onko sillä niin väliä?